Valtiovarainministeriö on laatinut kattavan listan mahdollisista säästökohteista ja veronkiristyksistä. Velka Suomen suuntaa pitäisi kääntää, mutta päättäjille se näyttää olevan kovin vaikeaa. Tyrmäys ja torjunta, näin suurimpien puolueiden reaktiota merkittävimpiin säästökohteisiin on kuvailtu uutisissa. Mitä tästä ajatellaan rahaministeriössä? Jakson vieraana on valtiovarainministeriön budjettipäällikkö Mika Niemelä. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. VM julkaisi hiljattain keinoja, joilla julkista taloutta saadaan vahvistettua lähivuosina. Listaa kiiteltiin kattavuudesta, mutta päättäjille kaikki keinot eivät oikein maistuneet, niin miltä tuntuu, kun puolueet aika laajalti torppasivat ainakin näitä suurimpia ja vaikuttavimpia säästökohteita? No ensinnäkin tietysti positiivinen asia oli se, että kiitoksia siitä, että näin laajasti on kartoitettu julkisen talouden menoja niin, ja sekä myös tulopuolen asioita läpi, niin se on hieno asia. Kyllä me niin kuin ennalta arvattiin, että siellä on poliittisesti hirvittävän vaikeita asioita ja ennakoitiin alustakin, että osa niistä on semmoisia, että varmasti tulee vastareaktio aika nopeastikin meidän suuntaan. Eli ei tullut yllätyksenä tämä? Niin ei tullut yllätyksenä, että tämä tiedettiin kyllä jo ennalta. Joo. No, kiitit äskettäin tiedotustilaisuudessa poliittisia päätöksentekijöitä, että he ovat tarjonneet miljardeja motivaatiosyitä tähän VM-virkamiesten työn taustaksi, niin ja että ehkä vähempikin olisi riittänyt, sanoit, niin mitä tällä tarkoitit? No tarkoitin sillä sitä, että tietysti tämä työ, mitä me ollaan nyt tehty, niin me olemme hirvittävän motivoituneita ollut sitä tekemään. Ja tietysti meidän kaikkien kannalta olisi paljon helpompaa se, että me emme julkisena taloutena olisi velkaantuneet niin pahasti kuin me olemme nyt velkaantuneet. Eli viittasin siihen, että toki me olemme niin kuin semmoisessa tilanteessa tällä hetkellä, että meidän on välttämätöntä tehdä merkittäviä töitä ja miettiä sitä julkisen talouden sopeuttamista. Toki se oli ehkä vähän silleen omalla huumorillanikin heitetty ja sävytetty ja maustettu se heitto, mutta kaikkinensa niin hyvin vakavasta kokonaisuudesta on kyse, jota ennen kaikkea yhdessä lähdetään ratkomaan. Ja virkamiestyötä tähän on kuitenkin varmasti kulunut paljon. Nyt jos ihan rehellinen vastaus, niin kuinka turhauttavaa se on, että ehdotuksia julkisuudessa ammutaan alas ja näin tyrmätään? No ei se turhauttavaa ole, että meillähän on tarkoitus se, että me pystytään auttamaan ja me halutaan auttaa poliittista päätöksentekijää, me halutaan tuoda keskusteluun näitä asioita, me halutaan myös näillä eri toimenpiteillä, ja nehän on vaihtoehtoisia toistensa kanssa, me emme ole tuoneet missään vaiheessa esimerkiksi säästölistaa, vaan tämmöisen vaihtoehtoisen paletin, niin se, että siitä käydään keskustelua ja se tuo myös läpinäkyväksi sen, että me ollaan isojen valintojen edessä. Eli ei turhauttavaa missään nimessä, päinvastoin, niin hienoa, että asioista käydään myös kriittistäkin keskustelua. Jos mennään näihin keinoihin, niin te ehdotitte muun muassa alennettujen arvonlisäverokantojen korottamista, indeksijäädytyksiä, koulutuksesta säästämistä ja kulttuuri- ja valtionavustuksista leikkaamista. Ne ei kuudelle suurimmalle puolueelle kelvanneet nämä yksittäiset toimet, niin jos nämä isot säästökohteet suljetaan sopeutustoimien ulkopuolelle, niin mitä lopulta jää jäljellä? No, tässä on varmasti ensinnäkin niin kuin puhuttava kokonaisuudesta, että on niin kuin helppo yksittäisiä asioita torpata sieltä ja siellä on todella niin kuin koviakin toimenpiteitä otettu esille tai tarjottu vaihtoehdoksi, mitä olisi syytä katsoa läpi. Loppujen lopuksi sitten kuinka sitä kokonaisuutta lähdetään rakentamaan, niin se määrittelee myös varmaan sen poliittisen liikkumatilan. Toki jos me niin kuin suljemme pois kaikki suurimmat ehdotukset, mitä tuolla on nostettu esille, niin kyllä sitten on tosi vaikea nähdä, että kuinka tämä meidän jo aiemmin esille tuomamme 9 miljardin euron julkisen talouden sopeutusurakka on tehtävissä. No, otetaanko Suomessa julkisen talouden haasteet riittävän vakavasti? No kyllä mun mielestä tämä kriisitietoisuus on kasvanut ja ylipäätänsäkin meidän mielestä tässä viimeisen vuoden aikana. Et jos verrataan vaikka sitä tilannetta vuoden takaaseen, niin kyllähän tämä niinku keskustelu julkisen talouden tilanteesta ja meidän velkaantumisesta, niin kyllähän tämä on ihan eri maalilla nyt kuin mitä se oli vuosi sitten. Ja se on hieno asia, että me ollaan pystytty yhteiskuntana nostamaan keskusteluun tämän ja tekemään läpinäkyväksi. Ja tietysti se, että
kyllä kumminkin niin kuin on nähtävissä, että moni ottaa ja useammat tahot ottaa se hyvin, hyvin tosissaan. Tietysti ne keinot sitten hieman vaihtelee siellä, että jotkut on sitä mieltä, että hieman reippaammilla leikkauksilla, veronkorotuksilla tämä voisi olla tehtävissä. Jotkut toteaa, että talouskasvu voisi tämän hoitaa. On muitakin keinoja esitetty. Meidän viesti on alusta alkaa ollut se, että me ollaan niin ison urakan edessä, että me talouskasvun lisäksi tarvitaan myös näitä suoria sopeutustoimia, joita siis on leikkaukset sekä veronkiristykset tietyissä paikoissa. Jos tilanne on se, että otetaan vakavasti tämä tilanne, mutta sitten ei tehdä riittävästi, niin millaiseen Suomeen me ollaan sitten matkalla tässä tapauksessa? No se voi sitten olla meille hirvittävän paljon hankalampi koko yhteiskunta niin kuin taloudellisesti kuin mitä se nyt on. Että nyt niin kuin tällä hetkellä niin kaikki on kumminkin meidän omissa käsissämme. Me saadaan markkinoilta velkarahoitusta ja me pystytään tekemään valintoja. Mutta mitä pidemmälle me mennään, niin sitten se meidän vaihtoehdot siellä pienenee ja kapenee. Et jos me ajatellaan vaikka tämän hetken tilannetta, että korot on tullut ylöspäin, se tuntuu kuluttajan kukkarolla, se tuntuu valtion kukkarolla. Jos me ajatellaan, että meillä niin kuin valtion talous, kun se tällä hetkellä katsotaan tulevaa vaalikautta, niin se näyttää tällä hetkellä, että se on 45 miljardia euroa miinuksella. Jos me ajatellaan, että tämän hetken sillä hinnalla, millä valtio saa lainarahaa, niin tuosta 45 miljardista tulee sitten lisää menoja meille tämän 4 vuoden aikana, niin lähes 1,5 miljardia euroa. Eli se sitten on taas jostakin pois, taas sitten se on taas jostakin niin kuin lisää velkaa. Ja tämä kierre sitten ruokkii itsensä, että mitä nopeammin me päästään toimeen, niin sitä helpommin me itse asiassa tästä selvitään. Valtiovarainministeriö on aiemmin esittänyt, että julkista taloutta pitäisi vahvistaa vähintään 9 miljardilla eurolla 2 seuraavan vaalikauden aikana, niin pitäisikö tämä tehdä etupainotteisesti heti seuraavalla vaalikaudella vai onko tässä jotain tällaista venyttämisen varaa? No me on lähdetty siitä, että 2 vaalikauden aikana 9 miljardia, josta 6 miljardia tällä ensimmäisellä vaalikaudella. Ja se on juuri siitä, miksi me arvioimme sen, että olisi hyvä lähteä etupainotteeseen. Niin syytä siihen on se, että niin kun päästään nopeasti toimeen, päästään sitten tähän velkaantumiskehityksen taittamiseen mahdollisimman pian siten, että meillä ei taas tämä korkokehitys tuo meille uutta velkaa. Eli se tavallaan luo meille sitä enemmän sitä liikkumatilaa, kun me lähdetään vähän nopeammin liikenteeseen. Sitten jos me hirveän pitkälle niin kuin venytetään tätä, niin sitten se vaan koko ajan vaikeutuu ja vaikeutuu se meidän tilanteemme. Mika Niemelä, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.